Johanna seurassa on sitten tällä kertaa meidän delfiinilaumamme Leidi, Veera ja Näsi. Veera on vanhin delfiineistämme, ikää Veeralla on 32 vuotta ja otetaan Veera on hyvin voimakastahtoinen delfiini ja Veera toimii tässä delfiinilaumassa johtajana. Veera on myös upea äiti, eli tuon fokuksemme Eedenin äiti. Veera on aika vaikea erottaa näistä muista ystävistämme, mutta jos oikein tarkasti katsoo, niin voi huomata, että Veeran pyrstö on kaikkein pieni ja tuolla pienellä pyrstöllä Veera meitä sitten lähtee sieltä. Delfiiniltä löytyy lainkaan luita, ainoastaan rustoja, sidekudoksia ja voiman sille antavat nuo pitkät, vahvat selkälihakset. Näsi on sitten Leevin äiti ja Näsi tunnistaa hyvin, sillä Näsillä on oikeassa kyljessä tunnettu syntymän merkki. Jos meiltä näette jotain mainoskuvia tai mainoksia, niin niissä on yleensä aina Näsi, koska Näsi on aina paikalla, jos on kamerat ja salamavalot. Näsi esittäytyy tänään selkäuinnilla. Ja siinä näette hyvin delfiinin pyrstön liikkeen. Delfiinillähän pyrstö liikkuu ylös-alas suunnassa, eli toisella tapaa tukaloilla sivulta toiselle. Ja muistattehan, että nämä pullokulmadelfiinit ovat merinisäkkäitä, eivät suinkaan kaloja. Ja näin lähtee Näsi esittäytymään. Varmasti kellekään jäänyt epäselväksi sitten, että miten se delfiinin pyrstö liikkuu. Näin on aikuiset esitelty. Siirrytään junioriosastoon, joka on tällä kertaa Jarnon seurassa. Siihen meillä kuuluu 2 jäsentä, Leevi ja Eevertti, ja vahvoja poikia kumppainen, niin kuin näkyy. Jos ihmettelette, mitä Jarno tässä tekee, niin Jarno harjoittelee sellaista uutta tehtävää. Tämä on vasta aika alkumetreillä. Tavoitteena siinä on sellainen hieno akrobaattinen suoritus, että Jarno seisoisi käsillään tässä delfiinin nokassa. Saa nähdä, koska liian tuo tehtävä valmis. 2015 lupaa Jarno. Mutta päästetään pojat nyt esittäytymään. Leevi on 16 vuotta vanha delfiinipoika, kasvanut jo yhdeksi meidän suurimmista delfiineistämme. Painaa 250 kiloa ja on lähes 3 metriä pitkä poika. Milläs Leevi esittäytyy? Ei voi esittäytyä sillä, Näsi esittäytyy jo. Ei esitellä samoilla tehtävillä. Päästetään Leevi esittäytymään piruettitehtävällä. Ja siinä näette hyvin tuon pullokouludelfiinin värityksen. Nämä pullokouluthan ovat väritykseltään 2-jakoisia. Vatsapuoli on vaalea ja selkäpuoli tumman harmaa. Tämä 2-jakoinen väritys toimii delfiinillä luonnossa suojavärityksenä. Ja näkyy hyvin tehdessä piruettia siellä